Moikka! Pitkästä aikaa. Mä sain jonkun verran kommentteja, että minne mä oon hävinnyt, ja minne mä hävisin oli oikeastaan Irlanti. Sinne menin 3 kuukaudeksi. Itse asiassa jos katsotte minun edellisen videon, niin mä kerron enemmän siitä vaihdosta. Tosin siinä videossa se vaihto oli vielä vähän epäselvää, että minne maahan me oon lähdössä. Ja loppupeleissä kävi niin, että sitten kuitenkin lähdin Irlantiin Dubliniin. Minkä takia Dublin? No oikeastaan minulla oli silloin vain ne 2 vaihtoehtoa, että joko me lähden sinne Islantiin tai sitten me lähden Dubliniin. Ja koska Islannista ne ei sit vastannut mun viesteihin mitään ja jostain syystä niillä oli joku ongelma siinä, että ne ei ehkä halunnutkaan sit opiskelijaa, en tiedä, niin me lähdin sitten Dubliniin. Ja oikeastaan mä oon enemmän kuin iloinen, että mä lähdin Dubliniin, vaikkakin nyt mä lähdin siis mun 2 kaverin kanssa yhdessä matkaan. Islantiin mä olisin mennyt sit yksin. Tietty siinä on vähän huonotkin puolet, että lähtee jonkun kanssa vaihtoon, kuin se, että lähtisi yksin. Ja kyllä mä sinänsä olisin ehkä halunnut lähteä yksin, koska jotenkin välillä musta tuntuu, että koska me tunnen ne ihmiset, niin mun on pakko vähän niin kuin olla niiden kanssa ja hengailla ja näin. Mutta kyllä mun mielestä meillä meni tyttöjen kanssa aika hyvin tää niin kuin, silleen niin kuin, tää meidän järjestely siellä vaiheessa, että ei nyt ollut mitään sellaista niin kamalaa, että ei olisi voinut sanoa, että hei muuten, me lähden nyt yksin kaupungille, bye bitch. Tosissaan mun vaihtokaupunki oli Dublin, joka on siis Irlannin pääkaupunki niille, jotka ei tiedä tätä faktaa. Ja Dublin on ihana. Dublin on vähän niinku Turku. Mie siis asun Turussa itse, tälläkin hetkellä kuvaan tätä äkämäistä videoa täältä. Niin Dublin on tosi samanlainen kuin Turku. Siinä on samanlainen iso joki, tällainen samanlainen on, mutta siis kuitenkin menee joki keskeltä sitä kaupunkia. Ja minusta tuntuu, että ihmisetkin on jotenkin samanlaisia. Ja en tiedä, siis se pitää ehkä käydä. Ja Turussa pitää käydä, että ymmärtää, että minkä takia Dublin on vähän niin kuin Turku. Siis minä ja 2 kaveriani lähdettiin tuonne Dubliniin vaihtoon. Ja me alun perin saatiin kämppä, tai siis saatiin niin kuin majoitus yhdestä host-perheestä. Ja niin kuin noiden mun kavereiden mielestä oli tosi hyvä idea, että että sit näkee sitä paikallista elämää ja että miten niin kuin irlantilainen perhe normaalisti toimisi. Mutta minulla oli jotenkin alun alkaenkin vähän huonot fiilikset koko siitä perheestä. Ei niinkään ihmisinä, että he vaikutti ihan mukavilta eikä siinä mitään, mutta jotenkin minulla oli se, että jos mä oon lähdössä vaihtoon toiseen maahan, niin emme kyllä halua niin kuin mennä kenenkään vanhempien luokse. Koska vaikka me miten täysikäinen oonkin, reilusti yli täysiänkin, niin siltikin tulee vähän sellainen olo, että jos me menen jonkun niin kuin vanhempien huusholliin asumaan, niin siinä tulee vähän sellainen lapsiolo. Ja niinhän se vähän olikin silleen. Me tosissaan kerettiin asua siellä 2 viikkoa, kunnes ne heitti meidät pihalle. Shock. Ja siis nyt kun miettii taaksepäin, niin eihän tässä nyt ollut mitään hätää. Mutta tietenkin siinä vaiheessa, kun sulle kerrotaan, että joo, että ei tää toimi, että me ollaan liian äänekkäitä, niin kyllä siinä ehkä tulee vielä sellainen paniikin poikainen, että ei helvetti, minne minä oikein nyt niin kuin lähden tässä. Sanottakoon vielä, että Irlannissa on aika huono asuntotilanne, että sieltä ei ihan noin vaan niin kuin löydä uutta kämppää. Toisin kuin Suomessa pystyt silleen, että aha, joudun pois kämpästä, niin no, tossa on uusi. Että siellä ei niin kuin oo samalla tavalla kämppiä, tai sitten ne on ihan hemmetin ylihinnoiteltuja. Ja tietty kun opiskelee, niin ei ole ihan varaa mihinkään luksuskoteihin. Ja siis no, minkä takia ne heitti meidät pihalle? En tiedä. Tai siis kyllä me tiedän syyn, mitä ne meille sanoo, mutta se on jotenkin niin naurettava ja absurdi, että mulla on vieläkin sellainen olo, että ei tää nyt voi olla oikeasti edes totta. Me siis lähdettiin, minä, 2 kaveriani ja sitten meidän kämppis Jacob, joka on Amerikasta, niin lähdettiin käymään sitten meidän niin kuin opiskelijabileissä. Ja lähdettiin joskus 7 aikaa, kun ne alkoi siinä noin suurin piirtein, ja tultiin noin 12 aikaa kotiin. Ei todellakaan oltu mitään kovaäänisiä, vaan ihan niin kuin hiljaa kiivettiin portaat ylös ja mentiin vessan kautta nukkumaan. Et mie en edes muista puhuneeni tytöille tai Jacobille yhtään mitään sinä iltana. No, se oli vielä ihan fine. Ja sitten ehkä viikon päästä me mentiin uusiin opiskelijabileisiin, koska teettekö haluaa tutustua ihmisiin siellä ja nähdä sitä opiskelijaelämää sielläkin puolella, eikä vaan istua sen 4 seinän sisällä. Totta kai. Se on nyt varmaan ihan kaikille selvää. No, samalla tavalla tultiin siinä noin 12 aikaa kotiin, koska normaalistihan mie en ehkä tuu noin aikaisin, jos on joku toinen tapahtuma, mutta siellä jotenkin tuntui, kun on toisen asunnossa tai kodissa, ja siellä oli kuitenkin niin kuin 1 alaikäinen lapsikin,
niin jotenkin tuntui siltä, että emme voi olla mihinkään yömyöhään, koska haluan jotenkin kunnioittaa niiden tapoja, että tulee sitten niinku vähän aikaisemmin. Ja meidän mielestä 12 on ihan sellainen niinku ok aika tulla, jos olet niinku ollut jossain kavereiden luona. Ja taas me tultiin tosi hiljaa ja oikeasti en puhunut kenellekään. Me niinku käsi sydämellä vannoin, me olin ihan... No, kuitenkin sitten seuraavana aamuna me olin katsomassa vielä Jacobin kanssa jotain leffaa sen huoneessa ja sitten menin sitten sinne omaan huoneeseen, niin jaoin ton huoneen mun kavereiden kanssa. Se oli tosi pieni ja nyt kun rupean miettimään, niin ihan ylihinnankin myös sitä maksanut. Mut niin, menin sitten sinne huoneeseen ja ihmettelin, kun tytöt oli niin hiljaa jotenkin outoina. Ja tietysti sitten kysyin, että mikä nyt on. Niin ne sitten sanoi vaan, että ne heittää meidät pihalle. Mä muistan vaan, että mä en oikeastaan kommentoinut asiaa mitenkään. Mä olin jotenkin niin järkyttynyt ja ei mulla ollut oikeastaan mitään sanottavaa. Se oli jotenkin niin sellainen, että anteeksi, mitä? Niin jotenkin mä vaan seisoin siinä ja oli hiljaa ja sanoin vaan, jaa. Ei mulla jotenkin siinä vaiheessa tullut mitään sen isompaa reaktiota kuin jaa. Ja siis olihan mulla paniikki päällä, tietty sitten kun sen asiananto hetken niin kuin vähän aikaa haudutteli sitä asiaa, niin tulihan mulle ihan jäätävä paniikki, että ei helvetti. Mut joo, niistä sitten tuntui siltä, että ehkä kun irlantilaiset talot on niin seinät niin ohkaisia, niin niistä sitten varmaan tuntui siltä, että ne herää niin helposti ja ehkä sitten meidän elämäntilanne ei sovi niiden kanssa ja en tiedä, mutta loppupeleissä, vaikka me olin silloin tosi vihainen niille ja olin tosi loukkaantunut ja pettynyt, niin toi, että ne heitti meidät pihalle sieltä oli ehkä parasta, mitä sen vaiheen aikana meille tapahtui. Koska sen jälkeen me itse asiassa saatiin samana iltana kämppä, joka siis on tosi uskomatonta. Niin kuin sanoin, Irlannissa ei ole taloja silleen samalla tavalla kuin Suomessa, tai siis asuntoja. Niin oli tosi hyvä lukky, että saatiin se kämppä. Ja sitten me pyydettiin Jacob muuttamaan meidän kanssa, koska me saatiin sitten se vuokra vähän halvemmalla. Ja muutenkin me oltiin tutustuttu siihen niin hyvin ja haluttiin, että olisi joku turva vielä meidän mukana siellä. No, sitten me saatiin tällainen yksi huone sellaisesta isosta talossa ja meillä oli pari kämppistä ja me jaettiin sitten sellainen ihan jäätävän kokoinen huone 4. Ja se oli tosi hyvä, koska sitten me pystyttiin elämään niin kuin elämää nuorina ja kokemaan se vaihto niin kuin meidän pitikin alun perin se kokee, eikä siellä vanhempien hyysättävänä. Oikeastaan ton kämppätilanteen jälkeen, kun pääsit elämään sitä niin kuin vaihtoelämää, niin kaikki muutenkin oli tosi ihanaa. Irlanti on... No, Dublin on vähän sellainen, koska se on kuitenkin kaupunki, niin se on ehkä vähän ränsistynyt ja siellä jotenkin ei ehkä huoleta taloja ja rakennuksia niin hyvin, niin se voi olla ehkä vähän karun näköinen. Mutta ihmiset on ihania, ystävällisiä, jotenkin tosi samanlaisia kuin suomalaiset. Ne jotenkin juo tosi paljon ja vaan avautuu vasta sitten, kun ne on juonut sellaisen pari pulloa viiniä. Ei sentäs, mutta siis ehkä vähän hitaasti lämpenee, niin kuin suomalaisetkin. Mutta vaikka ne kaupunkialueet onkin vähän sellaisia karunäköisiä, niin Irlanti on kuitenkin tosi upea kaupunki. Me käytiin sellaisella viikonloppumatkalla, toisin sanoen ehkä niin kuin jos Suomen läpi ajaisi niin kuin jostain Savonlinnasta Turkuun, niin samainen matka, sellainen 4 tuntia, 6 tuntia, mitä siinä nyt menikään, että ajettiin Dublinista sinne rannikolle. Ja nähtiin kyllä niin upeita paikkoja, että ei mitään järkeä. Siis joo, oli kyllä kauniita vihreitä niittyjä ja paljon kallioita ja merenrantaa. Et se oli kyllä tosi kiva reissu. Ja lähtisin kyllä uudelleen sinne reissulle ja lähtisin kyllä uudelleen vaihtoonkin, ihan milloin vaan. Nyt kun tuli takaisin tuolta vaihosta, niin alkuun oli vähän totuttelua siihen, että miten elämä Suomessa oikein menee. Siis kyllähän niin kuin kaiken muistaa ja hirveän nopeasti oppii taas, että näin tää menee täällä. Mut kyllä minulla oli pari kertaa, en muistanut miten bussikorttia käytetään Turussa. Vessan ovet aukeaa väärään suuntaan, no nyt ne on taas oikein, mutta silloin kun tuli, niin ne aukesi väärään suuntaan. Ja kaikkea tuosta pientä juttua, että vähän piti muistella, että miten nämä menee. Mä olin unohtanut myös bussiaikataulut, että ennen mä oon muistanut ne ulkoa, niin nyt ei mitään hajua, pakko tarkistaa aina. Ja tiedätkö tuollaista pientä niinku hiontaa, että muistaa taas, että miten tää elämä täällä menee. Mut oli kyllä ihana tulla kotiin. Mulla rehellisesti sanoen on ikävä Irlantiin. Mä en oo ihan vielä varma, mä oon yrittänyt miettiä, että onko mulla ikävä itse Irlantia vai onko mulla ikävä vaan ulkomaille. Mä en oo ihan vielä päättänyt. Kyllä mä niinku huomaan miettiväni aika usein niinku niitä samoja katuja ja polkuja, mitä me on kulkenut siellä 3 kuukauden aikana. Et vaikka toi olikin niin lyhyt aika, niin kyllä 3 kuukaudessa kerkeä tapahtumaan niin paljon, että jotenkin kyllä Irlannilla ja Dublinilla on aina jonkinlainen paikka mun sydämessä.
Jos teillä on jotain kysyttävää mun vaihtoon liittyen, niin laittakaa tuohon alas kommenttia. Ja tietenkin saa minua muutenkin kysyä vaikka mitä mieleen juolahtaakin. Ja jos joku nyt miettii, että lähtisinkö vaihtoon, lähde. Koska vaikka minun pikkusen harmittaa se, että minä en saanut minun koulussa tiettyä erikoisosaamista, minkä mä olisin saanut vaan kun olisin ollut Suomessa, niin vaihto on sellainen, että sitä ei vaan pysty ehkä koulukirjoissa oppimaan mitenkään, mitä se opit itsestä sieltä. Minusta oli hyvä, kun meidän toi opettaja, joka vastaa vaihdosta, kysyi, että mitä me opittiin koulun kannalta, niin oli vähän silleen, että kyllähän siellä oppii, kyllä me osaa joitain viittomia irlantilaisen viittomakielellä, mutta oikeastaan koulun puolesta mie tiesin jo kaikki asiat, mitä me siellä opin. Se oli enemmän sellaista kertausta koulun puolelta, mutta se, mitä me opin itsestäni sen matkan ajalta, oli ehkä sellaista, että se muutti kyllä aika paljon minua. Kuulostaa niin kliseiseltä, mutta vaihdossa oppii niin paljon itsestään ja siitä, että kuka me on ihmisenä, että Suomi ei kyllä voi sellaista opettaa. Siberia ehkä. Tässä oli tämä video. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, niin paina tykkää tosta. Jos et tykännyt, niin me yritän tehdä parempia ensi kerralla. Ja minulta löytyy Instagram, Snapchat, no siinä on ainakin ne. Twitteriinkin minulla on, mutta en käytä sitä, mutta kaikki löytyy tosta alhaalta. Piti vielä se sanoa, että tää on siis tulkattu video ja me siis tehdään Sallan kanssa meidän opinnäytetyön vlogaamisesta ja oikeastaan siitä, että miten saadaan kuurot mukaan tähän vlogausilmiöön. Joten toivottavasti kaikki nautti tästä videosta ja meillä on myös toinen video, me linkkaan sen tohon alle, mistä sen löytää, niin käykää katsoa sekin tulkattu video. Moi moi!